No niin, Järvisen Matti. Ollaan täällä Jyväskylän Kuikassa ja ollaan tultu katsomaan vähän metsäkoneiden historiaa ja metsätyön historiaakin tänne ja myös nykypäivää. Sulla on 8 vuosikymmeneltä ja kokemusta tästä metsätyöstä, niin kerrotko vähän, että mistä tämä kaikki lähti liikkeelle ja mikä sinut on pitänyt liikkeessä kaikki nämä vuosikymmenet? No se on pitänyt tässä näkee tuo kättensä työn. Se on sanonut aika tärkeää metsäalalla ja siinä aloitin. Papa ja isän mukana olin silloin 50-luvun lopulla ja oltiin vanerikoivuja kaatamassa ja siitä se kipinä jollain tavalla syttyi välillä siinä tietysti koulua kävi ja muuta, mutta ja ammatinkin kävi vähän rakennusalalle, mutta se tämä metsäala veti joka tapauksessa sitten puoleensa ja isävainaa ja papan kanssa hevosella ajettiin puuta. Puuta silloin 60-luvulla olin niiden mukana ja olin yksinkin ajon sitä ja tällä tavalla tähän niin kuin on vihkiintynyt tähän metsäalaan. Ja sitten koneellisten vähän sitä hommaa sitten ajattelin, että jos se olisi helpompaa kun sillä hevosella ajaa sitä puuta, niin silloin ensimmäisen maataloustraktori ostin niin se 68 vuonna ja sitten 69 ostin siihen tämä Vinssin, mikä näkyy tässä kuvassakin. Niin eli se on just tämä, mikä niin, äärellä nyt ollaan. Joo, niin kyllä. Niin tällä rupesin sitten tienaamaan silloin se aikaan markkoja ja se on edelleenkin käyttökuntoinen peli tuo Vinssi. Sitä vielä joskus aina tarvitaan tuolla vallankin täällä asutusalueella niin näitä pihapuujen kaajossa ja sellaisessa. Niin se oli silloin sen 60-luvulla ja sitten 70-luvulle muutettiin, niin sitten ensimmäinen sellainen maataloustraktori oli siinäkin peruskoneena, mutta siinä oli jo nosturi tuolla katolla ja se sillä oli jo sitten paljon huokeampi tehdä niitä kuormia, kun käsipelissä siihen asti se pinotavara piti tällä Vinssillä, siinä oli vielä lisää puomi, niin sillä sai kyllä tukit kyytiin, mutta pinotavara piti käsiin heitellä ja siitä kehitys sitten aina meni eteenpäin 73. Sitten ostin jo sitten vähän järeemmän metsäkoneen, siinä oli niin sanotusti täystelakone, Roopuri-merkkinen ja Rovaniemellä tekivät semmoista konetta ja sillä ajelin vajaan 3 vuotta ja sitten menin tänne niin kuin pyöräkoneen tyyppisiä, että se on Lokomon merkkinen 909, joka oli ensimmäinen niin kuin rakennettu kokonaisuudessaan niin metsäkoneeksi tuolla Joensuussa ja se oli niitä alakupään koneita ihan sitä tehdään vaan sitten aina uudempaa ja tehokkaampaa konetta niitä täytyy katsella ja sitten laitettiin vielä se moottorisaha-aika rupesi olemaan jo sitten vähän jo niin kuin vähän taakse jäänyt elämätä tässä puun korjuussa, niin rupesi ilmestyä näitä koneellista puu kaatova ja katkontaa, niin ensimmäinen hakkuukone meille tosiaan tuli sitten 60 kun 7 tässä vuosissakin mennä jo kohta 89 niin keväällä ja siitä lähtien jo hakkuukoneita ollut sitten. Mutta merkki on pysynyt samassa talosta ostettuna ne koneet, että ei ole siinä mielessä vaihdettuna merkkiä. Kyllä niitä tarjouksia on pyydetty ja tehneetkin, mutta niin kaikilla menellä koneella tehdään tätä hommaa ja tämäkin tuntuu ainakin käteenkäyvä ja työntekijät ei ne ole pahemmin moittineetkaan niitä, että ainahan näissä vikoja on koneessa ja
niin kuin aikoinaan hevosissa ja hevosmiehissä oli, niin, että niin, se oli, mä muistan, se on niin kuin Piesanen Oskari, se mies, se istui joskus minun kotona, niin siinä tuvan penkillä, kun se lauantaisin kävi tuolla Jyväskylässä, niin se siinä huilasi välillä, kun se sen korven poikki käveli vielä sitä semmoisen 3 kilometriä kotiin, niin se aina puhui joka kerta sen samaa, että paljon oli hevosia, mutta kaikilla sama nimi, perkele. Niin, se jäi, niin mä olin semmoinen koulupoika alaluokilla koulussa silloin 50-luvun alussa, niin jäi semmoinen asia mieleen ja on tänä päivänä se korjuu, niin se vastuu on sillä yrittäjällä siitä, että se puu tulee sieltä tien varteen ja ei siellä niin kuin työjohtaja, se yrittäjä on se työjohtaja ja työnantaja sitten niille työntekijöille tässä tänä päivänä. Että siihen tämä on niin kuin pääsääntöisesti mennyt tämä homma. Miten sitten, jos ajatellaan tämä puunkorjuutyön tuottavuutta, että vastuu on siirtynyt sinne yrittäjäportaaseen hyvin vahvasti. Tällä massikalla, kun olet ajellut puita silloin aikana, niin montako mottia tässä kerralla tien varteen kuormassa saatiin tuotua? No siinä tuli se 3 mottia korkeintaan. Ei siinä se enempää tullut, mutta että onhan se kuorma koko, kun vertaa tähän päivään, niin se on kasvanut aika paljon. Tänä päivänä pitäisi saada vähintään tulee se 20 mottia puuta tien varteen sillä yhdessä kuormassa. Että se koneen koko on siinä kasvanut ja tämä hinnoittelu on niin paljon muuttunut, että siinä ei pärjää, ei taas siltikään pärjätä, vaikka tuot sen 20 mottia kerralla puuta tien varteen. Joo. Että kyllä silloin kun minä täällä traktorilla ajoin, niin aloitin tämä homma, niin silloinhan oli mulla hevostaksa, millä mä ajoin, niin siinä silleen suhteessa niin oli hyvä hinta siihen näin, kun se on paljon tehokkaampi kuin se, ja mies pääsi vallankin tukiajoissa, kun se saat tällä vinssillä ne puut tuohon kyytiin, ei tarvinnut sitä miesvoimaa käyttää niin raakasti siinä. Joo. Miten sitten, sinä olet itsekin metsänomistaja ja olet koko ikäis hoitanut metsiä, niin miten sä näet metsänhoidon kannalta nyt sitten tämä Masseo Ferguson, jonka äärellä ollaan, niin tämä painaa muutamia tonneja ja jos siihen 3 kiintoa laitetaan puuta perään, niin se on 5-6 tonnia, olisiko yhdistelmän paino. Ja sitten kun meillä on tämmöinen uusi John Deere ajokone, mihin lyödään se 20 kuutiota puuta kyytiin, niin ne vaatii aika paljon isommat ajourat ja painot on aivan erilaisia. Niin miten sä metsänomistajana näet tämän kehityksen, että onko se mennyt oikeaan suuntaan? No tuohon voisi vastata 2 eri tavalla, mutta suuntaan tietysti se on siinä, että se on isot vehkekoneet, niin saadaan enemmän sitä puuta tien varteen, mutta kulut kasvaa suhteessa, että kun nyt on ajalla isolla ja pienillä koneilla ja on tälläkin hetkellä meillä yksi semmoinen kevyempi kone, niin se tulos on sillä parempi, vaikka sillä tulee mottia vähemmän, mutta siinä on kulut pienemmät. Ne kulut nousee nämä isot koneet painaa jo pelkä kone painaa jo tämmöisen 25-6 tonnia ja siihen kun laitetaan rauvat eteen ja taakse, niin siinä nousee semmoinen 4 tonnia hyvinkin, niin se paino lisää ja ei se ilmaiseksi kulje se paino ja siihen kun lyövään kuormaa sitten päälle, niin silloinhan se paino hivelee jo tuonne 40 ja ylitekin, niin riippuen minkä mittaista puuta ajat, mutta niin se kokonaispaino, niin siinä kun on seurana, kun nykyään näistä pystyy vallan hyvin seuraamaan näillä koneissa, kun on tietokoneet, niin näkee sen polttoaineen kulutuksen ja sitten se on niin helppo laskea siitä, kun sä tiedät sen, paljonko sä saat sen, kun sä tuot ne motit siihen tien varteen, niin siinä varossa niin siinä on menty niin kuin
koneen valmistajatkin nähtävästi tietysti on yrittäjätkin ollut vähän sen, että pitää olla, saa isompia ja isompia kuormia, mutta se hyöty on menee, rehellisesti sanon näin, niin se menee sitten siitä niin näille isolle puuvirmolle, että näin siinä vaan käy. Ja sitten ne jäljet, mitkä tulee tuonne mehtään, niin ne tulee siitä älyttömästä massa on, ja kun se ei tänä päivänä on puuta saatava liikkeelle koko ajan, on keli kun keli, niin sitten ne olosuhteet, niitä et pysty, takavuosina pysty vähän säännöstelemään ja kahtelemaan niin kuin talviaikaankin, että ja minäkin paljon kulin silloin etukäteen jo polkemassa jälkiä sinne, että se vähän jäätyi se pääajoura, niin ei tullut niitä raiteita, mitä nyt tänä päivänä kahtelee tuolla, kun mekin noita metsänparannushommia vielä vähän kanssa tehdään, niin niitä jälkiä joutuu sitten siellä korjailemaan ja paikkailemaan, kun isännät vaatii, että ne pitää saada ne raiteet tasaiseksi. Eli jos sinä nyt metsänomistajanakin ajattelet asiaa, niin mieluummin vähän pienempi kone sinne harvennushakkuulle, mitä nykyään käytetään. Kyllä, ehdottomasti näin. Ja sillä me on pyritty tuossa niin kuin ensiharvennuksella, niin kuin meillä on semmoinen yksi pienempi kone tuossa, niin sillä ajetaan ne sieltä ne puut pois. Ja sitä suosittelisin, että mutta kun se on se kannattavuus, mä nyt sitten jokaisen näin sanelee, että sillä ajetaan sillä samalla isolla koneella ja silloin ne ajourat tulee jo tehtäväleveäksi ja siitä huolimatta, kun se painuu ne urat sinne, niin se juuristo katkeilee siellä ja sitten ne täälläkin seudulla, kun nämä on lumisia seutuja, niin lumi painaa vielä, ne kaatuu sitten ne siitä uravarressa olevat puut niin siihen maahan ja sillä konstilla siinä monastakin käy tuolla kun kahtelee, kun minäkin paljon kävelin tuolla metissä ja kahtelen, niin se menee pian se vajaatuottoiseksi se mehtä silloin. Ja puun laatuhan siitä, kun siihen tulee laho siihen puuhun, jonka juuristo on vauriutunut silloin ajoaikana siinä lähellä sitä ajouraa. Ja sillä mä just sitä olen monta kertaakin tuolla puhunut sitä erilaisissa tilaisuuksissa, kun on tuolla ollut näissä niin kuin yrittäjiä ja sitten ollut vähän, kun mä tuossa tuottajanakin, niin tällä puun myyjän roolissa niin ollut puhumassa, että sen kevyempillä koneilla. Mutta kun se on nämä yhtiöt sen ajana, että pitää tulla puuta paljon tien varteen ja halavalla, niin sitä yritetään sillä isolla koneella ja isolla kuormilla tuoda. Tämä on niin kuin minun näkemys tästä puun korjuus, tämän puumyyjän roolissa, kun olen tässä ihan näinä päivinäkin tuossa puukauppaa hieronnana ja yhtiön kanssa, niin siinä tuli puheesken, niin että harvennuksia on, niin kyllä meillä ajetaan niitäkin, mutta ne ajetaan pienemmillä vehkeillä. No onko tälle, sinä olet nyt 74-vuotias ja sanot, että saatat harkita lähivuosina eläkkeelle jääntiä jopa tästä, niin sinun poika Jarkko jatkaa tätä yritystoimintaa ja on pyörittänyt jo pitemmän aikaa, niin onko tässä niin yrittäjillä muita vaihtoehtoja kuin mennä sen yhtiön toiveen mukaan ja sen tuottavuuden ehdoilla, vai näetkö sinä, että joku voisi tämän kehityksen suunnan vielä tulevaisuudessa kääntää? No kyllä siinä voihan sen olla, että sen voi kääntää me yrittäjät ja puun myyjät siinä yhdessä, niin me sitä voitaisiin sitä suuntaa muuttaa. Kun me vaadittaisiin, mutta kun tämä vastuu on mennyt, niin kuin mä jo aikaisemminkin olen kertonut vissiin, niin että se on siellä yrittäjällä niin tästä puun korjuusta, että yhtiöt ei enää ole sitoutunut siihen, että minkälaiset sinne jää jäljet, vaan sen, että kunhan puuta tulee tien varteen. Mutta kyllä mä näkisin ainakin, että meidän yrittäjien tässä täytyy niin kuin ryhdistäytyvät ja tätä hommaa noin kun ajattelee pitkäjänteisesti tehdä. Minulla se on enää, minä olen tässä vaari-iässä oleva mies, mutta niin nuoremmille yrittäjille viestiä siitä, että kyllä tähän niin kannattaisi niin kuin
paneutua siihen ja sitä viestiä viedä tuonne näihin puufirmoihin, että niin sinne jäljet olisi inhimilliset tuolla. Ja nyt vielä tänä päivänä, kun tähän ympäristöön ja näitä asioita, nämä on tapetilla, niin näitä hiilinieluja pitäisi saada, niin ei ne hiilinielut tule, jos se metät pilataan niillä jumalattomilla koneilla tuolla ja ajetaan ne raiteet sinne, jossa ei seiso muuta kuin vesi.